Tervetuloa jälleen kerran Spudermannen pariin. Minä olen Rimpula. Tässä jaksossa me menemme ja pieksimme Spidey. Eikö Spidey? Siis Mysterion. Just like me. Except you're more angry back alley than friendly neighborhood. Friendly neighborhood Spider-Man. Älä. Okei. Okei. Skippasinpas minä huonossa kohtaa. Ajattelin, että mä skippasin hyvässä kohtaa. Ajattelin, että olisin skipannut sen hyvässä kohtaa, mutta sen sijaan skippasin sen huonossa, kun missasimme hyvän naurun. Niin joo, se yrittää nyt ottaa musta oikein kiinni ilmeisesti. Pop. Älä nyt viiti! Ei! Miten mun pitää toimia? Ei, nyt se sai kiinni, saakeli! Päästä irti! Tää on tyhmä, kun ei voi tehdä mitään tässä tilanteessa, on todella hölmöä. Jos vaikka pitäisi jotain näpytellä, niin olisi oikein mukavaa, mutta ei. No älä, kato väärää suunta, Spider-Man. Kato tuonne. Voidaanko me pudota täältä? Me voidaan pudota. Sen vuoksi mä en tykkää katsoa tohon. Mä silleen käyttää manuaalisesti katsomaan tuohon suuntaan, koska sitten tää saakeli... Aaaa! Mä oon perseestä. Kaikki. Elämä. Kaikki. Minä tuhoan sinut. Tuonne suuntaan. Tuohon. Pois se jalka siitä edestä. Idiotti. Tuosta! Yes! Jalat on nyt pois pelistä. Mennäänpäs ylemmäs. Onneksi se pyöri tuossa. Tuohon suuntaan oikein. Me tarvitaan nyt enemmän seittiä tuolla. Mä vaikea osua tuohon. Älä! Perisikko! Nyt on... Älä mene pois! Tuota tos! Ei! No minä olen varovainen. Hyvin varovainen. Älä putoa! Tuolla settiä lisää, tarvitsemme. Tule tänne setti, tule tänne. Aa! Tuolla enkkaa! Äkkiä! Healthi ja minun healthini. Minä olen märyväinen, etkö sinä ymmärrä? Dude. Aa! Idiotti minä! Miksi minä olin ääliö? Jos minä en olisi ääliö, niin elämä helppo ois. Älä katoa. Yes! Yes! Ei nyt se yrittää ottaa meistä hukea kiinni, saakeli, kun me ollaan täällä ylhäällä. Tämä ei oo mukavaa. Älä! Lisäs oli pest control. Ei enää paljon. Mitä? Mitä nyt? Eikö se loppunutka? Ei, se ei ollut läheskään vielä siinä. Älä ammu lasereita minun. Tämä on vaikea, kun mun pitäis mukaan kääntyä tota kohtia. Tämä ihan sakeli huono kääntymään tämä Spider-Man. Nyt se sakeli kärvesi meidät jumaliste. Alusta koko touhu saakeli. I gotta say. You are an asshole. You are fucking fat face. No kiitos. Jos vain osuisit. Ei, älä väitä vastaan. Tarvitsemme seittiä. Eikö niitä yhtään spawnaa tänne alas? Tarvitsen seittiä. Niitä spawnaa vain keskivaiheelle, okei. No jostainpä tässä nyt onkin aikaa taas ympyrä. Älä juo! Pysikka saa Spider-Maat ihan pyllystä. You shall not pass. Älä nyt paikallasi juokse, idiootti. Mä en ymmärrä mikä täällä mukaan estää mua juoksemasta.
Jos nää seinät on näkymättömiä, niin miten mä voin tietää missä on seinä, josta ei voi juosta? You shall not escape! Escape! Yes. You shall not escape. You shall not. Niin saakeli. Värle. No hyvänä aika. Tuo minä otan. Tarvitsen lisääkin seittiä vielä. Jos tätä putoa alas. Saakeli. No älä putoa sinne alas, saakeli. Nonni, nyt on saakeli piikkipaska osuus, saakeli. Älä nyt juokse paikallas. Siis sä kun haluat pudota alas tai juosta paikallas, se on se ongelma. No ei, tuo tuosta. Tuo tuosta. Noin. Haluaisin... Ei! Älä! Mitä mun pitää tehdä tää kohta? Ei vitsi, tää menee päin persettä! Perkele! Saakeli näkymättömät seinät! Anteeksi, olen pahoillani. Pitäisköhän mun rauhoittua? Ei ehkä. Ehkä pitäis, ehkä ei. Mä pidän ihan minimitauon tässä. Minimi, kyllä, minimitauko, pikku hetki. No niin, mennäänpäs tämän nyt rauhallisesti. Glowing conduits look like the source of his power. Bet if I can hit them all with my impact webs, I can take them out. You're working for the wrong people, Mysterio. What are you doing? Careful now! After I take you down, I'm going after your boss. I'm already at full health. You shall not escape me! Who mixes green and purple? It's common to say. Yo. You'll have to be better than that, Mysterio. Oho, putosin. Vahingossa. Vahingossa putosin, mutta ei se haittaa. You know, Mysterio, the bigger they are, the harder they fall. Tänne mä en halua pudota. Oh shit. Persikka. Väärä jalka. You shall not escape me. Dude, capes are out this year. Okei, otetaan tuosta tuo. Sitten me tarvitaan hieman seittiä lisää taas. Noin. You shall not escape me! Miksi mukaan? Hey, you finally found a costume that says Marigo. Vielä yhden, jos settipatruuna vaikka saisin. Sen jälkeen mennään seuraavaan vaiheeseen. Älä juokse paikallasi. Mä en tarvi enkkaa, mä älä putoa. No hyvin, no nyt me tarvitaan enkkaa sitten, hienoa. No nyt se katos meidän edestä. Yes.
Noin. Älä, tuonne suuntaan. Mitä? Miksi et noin tekee? Sille monta kertaa ampuu uudestaan ja... Kattokaa nyt sitä saakka. Mitä nyt tapahtuu? Eikö se loppunutkaan vielä? Mitä nyt? Mitä? Mitä nyt? Mitä? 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 Nonni, voi persikka! Ei hyvä mitään peru... Ai mä ois pitää lopusta varmaan päähän, mutta kun... No se ei... Ei se ei tiedä, kun sähköt persikka. Ja alusta asti. Huh, eli huh, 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 huh. Älä ammu sinne seitteen, kun ammu sen seitteen pallo! Minua itket. Niin varmasti sinuakin. Tuo, me tarvitaan eläputua alas! No. You're working for the wrong people, Mysterio. Putu alas. Ei oo mitään logiikkaa tässä sakeli lattiassa, mitä pitkin me juostaa, kun välillä me mukaan pudottaa alas ja välillä me törmätään mukaan seiniin. No mitä ihmettä, spawnasit sen mun naamaan. Tuosta! Okei. Ehditäänkö ottaa tuo? Ehditään. Oi voi hyvänen aika, mitä vitsiä. Päästä nyt irti, saakelin paska. Voi hyvänen aika, mä tänne haluan. No hyvä on kerätä sitten täällä. No nouse ylös sieltä. Nouse, kiitos. Time to do a little pest control. Kiitos seitti, kun katosit siitä. Onko tää järkevä myös sen tähän suun? Älä nyt, saakeli! Jaha, me justiin tos seitti ohi. Miten? Miten muka? What the fuck? What the fuck, saakeli? Nyt hiljaa, Spider-Man. Kyllä me tiedetään. Tarvitsisin enkkaa ennen kuin me tuota noin menemme seuraavaan osuuteen. Tarvitsisin. Nyt turpa kiinni, Spider-Man! Mä menen tältä hakeen. Älä juokse paikallasi! Perkele! Ei saakeli! Kyllä ainakin... Ei hyvänä aika! Ei oo totta, saakeli! Siis tosiaan, kattokaa miten se heiluu ton laserikaan. Eihän tuossa ole mitään logiikkaa, onko toi joku bugi? Ei kukaan voi kääntyä noin nopeeta. Edes vaikka olisi illuusio. Jos se on illuusio, niin ei se voi satuttaa mua. Saakeli. Saakeli. Kukaan ei voi kääntyä noin nopeeta, ei oikeesti. Tuommoinen saakeli läski ampuu joka suuntaan, saakeli pass. Kattokaa nyt sitä, taas se riehuu. Ei no, mä en voi välttää tommosta käytöstä. Ei, siis... tekee tuolla, miten mä voin... Miten? Miten se voi tuolle ampua niitä seittejä? Miten? Seittejä? Mitä mä selitän? Minä hermo. Turpa kiinni. Siis, miten se voi ampua noita säteitä, että sä tuolla saakeli, eikä mitään saakeli seittejä? Ois kyllä helpopoista, jos niin perseessä tää liikkuminen tässä koko ajan. Sä et koskaan voi tietää, että milloin sä törmäät näkymättömän seinään ja milloin sä putoat mukaan rajaa yli, saakeli tonne
saakeli alas jumalista. No imää se sitten. No niin, ootko mukaan saakeli paska. Imää se sinä Spider. Ota se 7, kiitos. No joo, spawna siihen päälle. You're working for the wrong people, Mysterio. No mene nyt. Kattokaa. Se riehuu. Kato nyt sitä, kun se riehuu. Siis noi ei voi tehdä. Siis... No, mitä sä nyt kiinni otat? Lopeta, päästä mut pois! Jes, hieno, mennyt kuolla. Tuon mä otan. Kiitos. Ei! Hyppä! Yes, vihdo. Yes. Saanko mä nyt tällä tappaa sut? Right now you're thinking, if only you'd taken that giant act to Vegas instead. Curse your endless babble, Spider-Man! Speaking of babble, let's hear it. Who's behind all this? I'll never tell you! Mysterio may be defeated, but the symbiote invasion cannot be stopped. Symbiote invasion? There are more of them? You fool! There will be more than you can imagine. That fog which blankets the city is preparing everyone in New York for symbiosis! You're the fool, Mysterio! Oi. Where are they coming from? Go then, on the waterfront. Warehouse 65. A secret passage. If only I could watch them destroy you. Whoever your boss is, he's off his rocker! No one can control the symbiotes. Correction! No one before now! Spare me the propaganda, okay? This isn't a game, Mysterio. The symbiotes will destroy everything in their path unless I can stop them. Niin. Symbiot tuhoavat kaikki. Mutta ei sun tarvi Buzz Lightyearia tuolla lailla turpaa vetäistä, kun sinähän käy kepiä. I'm here, Frank. What's up? Spider-Man's here, Microchip. What Spider-Man? 100 yards, maybe. Easy shot. Very funny, Frank. Huh? He spotted me, but how could he? I lost him. What happened? He took out my scope. Hey, tough guy. Sorry about that expensive lens, Punisher. Something tells me we have the same objective here. That's the place. Warehouse 65. We can team up. You cover my back. No thanks, Mr. Death Wish. I'd like to keep the body count low, if you don't mind. Fair enough. Punisher's guys can't solve this problem. Gotta play this one my way. Okei, kiitos kun katsoitte tämän jakson. Nähdään sitten seuraavaan sääjaksossa, kyllä. Jospa sitten Niin, jotain Seppo. Seksi Seppo. Kiitos ja hyvästi.